Termus ja tervetuloa tekniikkaluolaan. Nyt arvostellaan Nokia 8.1. Nokia 70 Plus oli yksi meikäläisen suosikeista viime vuodelta, ja 8.1 onkin sen suora seuraaja, vaikka sitä nyt ei mallimerkinnästä voikaan päätellä. Ja nyt sitten vähän katsotaan, että kuinka 8.1 käy, koska sillä on ainakin meikäläisen perspektiivistä aika isot saappaat täytettävänä. Mutta nyt arvostelun pari. Se on myönnettävä, että mä olin aikamoinen fani noitten Nokian täysalumiinirakenteisten puhelinten suhteen. Ja nyt sitten, kun on lipsuttu niin sanotusti kohti lasirakennetta, okei, siellä on se vahva alumiinirunko kyllä välissä, mutta sitten lasia on niin edessä kuin takana, niin mä en oikein siitä niin välitä. Varsinkin puhelimissa, joissa ei ole esimerkiksi langatonta latausta, niin mun mielestä se on vähän turha rakenteellinen ratkaisu. Mä mieluummin menisin käytettävyys kuin ulkonäkö edellä. Ja tää pätee itse asiassa muutaman muuhunkin puhelinvalmistajaan. Mutta silti, onhan tää näyttävän näköinen laite, mutta se kannattaa muistaa, että ei ole niin jäämärä mitä ennen. Ja rakenne muutenkin on tosi laadukas, eli kyllä tästä saa semmosen hintaluokkaansa kalliimman laitteen vaikutelman. Yksi mikä vähän tiputti noita laatupisteitä oli toi värinen moottori, eli niin sanottu haptinen palaute. No okei, se on oletuksena pois päältä kirjoittaessa ja mä kyllä hyvin ymmärrän miksi. Se on ihan kauhean tuntunen. Ja mä otinkin sen sitten pienen kokeilun jälkeen takaisin pois päältä. Ilmoituksessa se tekee tehtävänsä, mutta esimerkiksi just kirjoittaessa niin älkää laittako sitä päälle. Ei ole hyvä. No käyttöjärjestelmän puolesta ei hätäpäivää, tietoturvapäivityksiä tippuu tasaiseen tahtiin ja käyttöpäivityksiäkin luvataan se 2 vuotta eteenpäin, niin you're good to go. Ja se mikä ilahduttaa aina näissä puhelimissa on se, että yhtään niin sanottua turhaa sovellusta ei laitteesta löydy. Että sun ei tarvi rimpuilla minkään esiasettujen bloatwareen kanssa siinä. No laitteesta löytyy Snapdragon 710 ja 4 gigaa rammia. Ja tällä kokoonpanolla tää toimii ihan näppärästi. Eli suorituskyky päivittäisessä käytössä on ihan jees. 6.18-tuumainen pitkäkäinen näyttö on niin sanottu Pure Display-tyyppinen ja se tukee HDR10-formaattia. Ja siis käytännössä se tarkoittaa sitä, että tätä formaattia tukevat videot, niin ne näyttää paremmalta. Ja kyllä se näin onkin. Eli kyllä tällä ihan mukavaa on katsella videoita. No näyttölovi, vaikka se onkin piilotettuna tuolla, niin se on hyvin leveä. Ja näin ollen toi vie aika paljon tuosta ylävalikosta tilaa. Ja näin ollen ilmoituskuvakkeelle jää yllättävän vähän tilaa sinne ylös. Et siinä mielessä olisi toisaalta voinut mennä 7 plussan ratkaisulla ja pitää vielä kunnon otsan siinä puhelimessa. Ja sitten tuo näytön automaattinen kirkkauden säätö, niin se oli hyvin villillä päällä kaiken aikaa ja yleensä se tuppasi säätään sitä vähän turhan alakanttiin. Niin mä otin sen pois päältä, en kokenut sitä tarpeelliseksi. Paljon paremmin pärjäs manuaalisäädöillä. Muuten näyttö on kyllä suhteellisen hyvä ja ihan sopivan kirkas, että siinä mielessä plussaa kyllä. No sitten kameraosasto. No kamerassa on siinä mielessä ehkä menty vähän takapakkia, eli tässä nyt vaikka on 2 kameraa, niin se toinen huolehtii tästä syvyysinformaation tallentamista. Tämä nyt tuntuu olevan semmoinen trendi, mitä suositaan. Eli tällä nyt sitten pitäisi saada parempia muotokuvia, bokeh, taustasumennusta. Joo, se toimii ihan hyvin, mutta mieluummin mä ottaisin esimerkiksi justiinsa sen telelinssin. Että se olisi ehkä vähän joko laajis tai tele. Se olisi mun mielestä niin kuin hyödyllisempi, jos käytetään 2 kameran komboa. Muuten hyvässä valaistuksessa kuvat on hyviä, dynamiikka säilyy suht hyvänä ja kuvat, no ylipäätään, tällä saa hyviä kuvia. Et siinä mielessä et joudu kyllä pettyyn. Ja täytyy sanoa, että hämärässäkin suorituskyky oli yllättävän hyvä. Toki ei nyt lippulaivatasoon päästä, mutta toisaalta eihän hintakaan ole semmoinen, niin ei voi sellaista olettaa. No, videopuoli, 4K-maksimitallennus. Kuvan vakautus ihan ok, äänipuoli hyvä, niin videokin on ihan tyydyttävällä tasolla. No sitten tuo 20 megapikselin etukamera, se suoriutui pääosin ihan hyvin, tosin välillä ehkä vähän väritasapaino heitteli, että muutamat selfiet heilahti aavistuksen verran punakaksi, että meikäläinen ei yleensä näytä ihan noin krapulaiselta. Eli Nokia 8.1 etukamera pystyy tallentamaan Full HD-videota, ja tältä se nyt sitten näyttää ja kuulostaa. Ihan ok homma, kroppaa pikkusen, että kun käytetään elektronista vakautusta, niin niinhän siinä yleensä tuppaa käymään.
No laitteeseen on tungettu 3500 mAh akku ja se yhdistettynä Snapdragon 710 prossun virranhallintaan, niin tämä antaa ihan semmoisen suhteellisen hyvän akun keston. Eli mä pärisin tällä kyllä ihan selkeästi päivän loppuun hyvin maltillisella käytöllä pitkälle seuraavaan päivään. Ja sitten paketista löytyy 18 wattin pikalaturi. No, se on pikalaturi, mutta ei missään nimessä markkinoiden nopein. No 8.1 on omassa hintaluokassaan suhteellisen pätevä laitos. Sitä päivitetään hyvin, se on laadukas laite. Että siinä mielessä mä pystyn kyllä suosittelemaan sitä. Mutta sitten jos mietit sitä, että ootko vaihtamassa esimerkiksi 7 plussasta tähän, niin mä en ehkä välttämättä näkisi sitä tarpeelliseksi. Mutta sitten taas jos oot tämän hintaluokan laitetta hakenut, niin hyvinkin pätevä vaihtoehto. Tässä meikäläisen mietteet Nokia 8.1, jos tykkäsit, heitä ylä peukku ja laita kanavatilaukseen. Ei muuta kuin nähdään ensi videon merkeissä, Karri kiittää ja kuittaa.